Tervetuloa uuden videon pariin, ja tänään reagoidaan Viidakon tähdet-sarjaan. Tää on part 6. Tulee olemaan hyvää settiä, ja mä oon tehnyt näitä jaksoa aikaisemminkin. Jos et oo käynyt katsoa niitä aikaisempia, niin käy tsekkaa nytten. Tää sarja tulee TV5:lta joka maanantai kello 21.00, ja tää koko jakso löytyy Discovery Plus-palvelusta. Kirjoitat vaan discoveryplus.com, niin sä löydät sen jakson. Pidemmittä puheitta, laita tykkäys videolle ja mennään reagoinnin pariin. Katsotaan, mitä tänään tapahtuu, mitä ei tapahdu ja tälleen, kyllä. Mun mielestä parasta on ollut tähän mennessä kaikki noi kisat. Niitä aina jännittää. Mua jännittää aina se, että mä en halua kustaa tätä, mä en halua nolata itteeni. Ja mä oon niin monta kertaa tehnyt sen, niin noi kisat mua aina jännittää. Mä luulen, että me vedetään kyllä noi skaavat hyvin maali. Olla röyhkeitä ja samalla vähän nöyrin. Loserileiriin meillä ei ole mitään asiaa, että me ei olla menossa backiin sinne. Uhu. Tervehdys kilpailijat. Terve. Tänään on siis panoksena joko elo luksusleirin tai loserileirin puolella. Ja mä lupaan, että mulla on teille tänään erityisen hauska kilpailu. Joukkueiden tehtävänä on ottaa ehjänä kiinni viidakko ritsalla ammuttuja värjättyjä vesi-ilmapalloja. Molempien joukkueiden kaikki jäsenet ampuvat omalla vuorollaan 5 palloa. Vastaanottoalue koostuu 7 sektorista ja jokaisessa sektorissa on 1 kilpailija joko vihreästä tai pinkistä joukkueesta. Tämä oli hauska kisa, mä muista. Palloja saa ottaa kiinni kumman tahansa joukkueen jäsen. Se joukkue voittaa, kummalla on kaikkien kierroksien jälkeen eniten ehjiä vesi-ilmapalloja. Tää kuulostaa hauskalta oikeesti. Nyt. Sinne lähti ensimmäinen pallo aika äkkiä. Hyvä Jani. Kato vaan hyvä. Sakeli rähmäkäpää, lopeta se hyppiminen. Nyt Henkka! Vielä alemmat. Henkka sulta. Oi. Tämä oli oikeasti tosi vaikea saada noi pallot kiinni silleen, että ne ei lentänyt sun käsistä tai ne ei hajonnut. Hei, tippu maahan! Et sä oo ex-jääkiekkoilija! En mä maalivahti ollut! Nyt mä ymmärrän, miksi sun ura on ohi! 0 ehjää palloa saatiin kiinni. Ja mä en oo syypää tähän. Ensimmäisen kierroksen jälkeen tilanne on 0-0. Seuraavana ritsavuorossa on Jesse. Joo, mä huomasin, että tossa pitää ampua ylöspäin, silleen ne tulee niinku ylhäältä alas, että ne ei lennä silleen oikeastaan suoraan siihen kisaajaa päin. Moni, mä ammun paremmin kuin sä. Etkä ammu! Tosun. Jes, hyvä. Vihreälle joukkueelle ensimmäinen piste. Peli on tällä hetkellä 1-1. Melkein. Hyvä oli. Siihen tulee Jeff. Yli jo. Katsotaan, saako Jeff kiinni. Vihreä joukkue sai toisen pisteensä. Ei. Ja vihreä joukkue sai itselleen kolmannen pisteen. Jeff on vaarallinen. Yes! Jaha, man. Ai Jeffrey blokkaa. Jeff on niinku, se on kuin muuri tässä edessä nyt. Mitä sä et osaa? Joni pääki. Kyllä mä tykkään ärsyttää Jeffreytä ja mä huomasin, että sä sanoikin mulle suoraan, että meneekö ihan alle mun kommentit. Ja mä olisin, että hyvä. Niin sen kuuluukin. Mieti, heiveroinen homokin osaa tän, niin come on! Et sä osannut kyllä mitään. Sä saat sä et ulos. Sanoit meille enemmän pisteet kuin sun tiimi. Nyt 2, miksi sun ura on ohi? Pientä pääaukomista oli todellakin ja mun mielestä se meni silleen aika hyvin, hyvän maun rajoissa. Joni, varo! Siis tuo oli varmaan yksi hauskimmista jutuista, mitä tähän mennessä oli tapahtunut. Mä huomasin, että se pallo lentää Joni päätä kohti. Mä huudan vaan, Joni, varo! Ja sit poks, kunnon jysäri otsaani. Niin kyllä toi tekee kutaa. Mitä sä sanoit, Joni? Joni, tuliko se suoraan päähän? Jeffy! Headshot! Karma is a bitch, my boy! 5 kilpailijaa ampunut. 6. kierros alkaa nyt ja tilanne on tasaan 3-3. Aha. Hyvä oli. Korkeutta vaan. Hyvä yritys. Hyvä oli. Lähellä oli.
Eikö sun pitänyt olla joku kulta, mitä ota vähän vähemmän, Ole hiljaa nytte. Kaikki huus. Ei sinne. Sille, please, olkaa hiljaa. Se häiritsi totaalisesti. Vähän vähemmän. Tilanne on tasan ja nyt lähtee toiseksi viimeinen kierros. Hei, Iva. Hereillä. Toi oli kova. Toi oli rehellisesti kova. Toi oli kova koppi. Miks sä ammut sinne taakse, kun sä on Jeffrey? Mulkin meni vähän hermo Amandaa, kun mä huomasin siinä, että saako tähtäilemään vaan Ibaan, koska niin on tää klikki. Amandan olisi mun mielestä kannattanut tähdätä mieluummin muhun, mitä Ibaan, koska siellä oli niiden kaikista pahimmat pelaajat Jesse ja Jeffrey, ketkä on kunnan hakoita pelissä. Ne tähtää Janelin ja muhun, mikä sua vaivaa. Siis, Iba... Joni on niinku ärsyttävin, mut hauskin pelaaja tässä niinku koko showssa. Et mä voin sanoa, että jos Joni ei olisi ollut messissä, niin 80% niinku kontentista olisi jäänyt kontentoimatta. 5 pistettä vihreillä. Muista Amanda, että Jeffrey on eri joukkueessa. Tähtää muhun. Mä kyllä päihitän Janelin. Joni, mene johonkin. Yes. Joni, varo! Joni, hyvä! Vihreillä on 5 pistettä, pinkille joukkueella 3 pistettä ja Elon luksusmajoituksessa olisi tarjolla. Oh. Se pingahti kauas. Kovempaa, paljon kovempaa. Tämä on meidän vuoro tässä vikassa ja keksittiin kyllä vähän näätä taktiikka tähän näin. Sanottiin Janelylle, että ammu vaan kaikki yli. Ammu vaan kaikki sinne päätyy. Ihan niin pitkälle kuin pystyt. Kukaan ei saa niitä pisteitä ja se on siinä. Joo, toi on hyvä. Tota ei saa kukaankin, aina mennä. Takalaiton. Musta tuntuu, että joka ikinen, joka oli tossa kentällä, olisi tehnyt saman kuin Janely tossa tilanteessa. Ylemmäs meni. Viirejoukkuesta on vähän epäurheilijamaista. Ihan sama. We don't care. Luksusmajoitus on selkeästi teille tärkeämpi. Heilu, pelihän ei ollut perseestä, niinhän sä sanoit. Alkaa peli mennä rumaaks. Keli. Hyvä. Viirejoukkue, 5 pistettä, pinkkijoukkue, 3 pistettä. Onneksi olkoon vihreä joukkue! Aika epäurheilijamaista kyllä. Luksusleiri kutsuu ja fiilis on äärimmäisen hyvä. Voitto kotona, niin eihän sitä voi kuin hymyillä. Tänään kun tiesit, että oli pudotus tulossa, niin mieliala ei ollut se korkein. Se on todella vaikea tilanne, että pitää äänestää joku ulos, kenenkaan on viettänyt täällä tosi tiiviisti näinkin pitkän ajan. Mä oon miettinyt mun strategiaa tosi paljon, että mikä olisi niinku mulle hyödyllisintä. Että tosiaan tässä tulee olemaan varmasti joukkuekilpailut jonkun verran vielä, niin me tarvitaan 3 kilpailukykyistä. Janely on parantanut tosi paljon, mutta siis on keli ollut kans vahva ihan alusta asti. Se, että joku lähtee kotiin, niin tuntuu aika haikealta. Kyllähän se vähän niinku pelottaa ja ahdistaa, että jos se lähtö osuu omalla kohdalla, että sit niinku tää on ohi. Totta kai. Jokainen meistähän on vaarassa lähteä. En mä voi luottaa loppujen lopuksi kenenkään. Me on nyt 4 häviöputki. Mun peili rikottiin eilen. Mulla on nyt 7 vuotta huono onnea. Niin mulla on nyt semmonen, siis niinku ihan sama mitä oikeasti tapahtuu. Mä menen tonne luontoon vaan nukkumaan seuraavaksi. Niinku, siis aivan sama mitä nyt käy. Ei edes kiinnosta enää. Mä ja Amanda ollaan aika lailla turvassa. Mulla on meidän leirin pomat. Mä uskon, että mä tuun tänään deliver mun peliliikkeen kanssa. Hei, just oikea ihminen on lähes hima. Tiedätkö, Amanda on mun silikoira. Amanda istuu mun silis näin. Tää on loppupeleissä peli. Ei oo tunteista väliä. Vaikka saisit jonkunkaan kuinka läheisiä, niin se ei merkkaa mitään. Teillä on käsissänne taulut ja teidän tehtävänä on kirjoittaa tauluihin sen henkilön nimi, kenet haluatte lähettää tänään kotimatkalle. Molemmista joukkueista lähtee se kilpailija kotiin, joka saa eniten ääniä. Vihreä joukkue, aloitetaan teistä. Olkaa hyvä ja kirjoittakaa tauluun henkilön nimi, kenet haluat putoavan kilpailusta. Siis mä huomaan, että mua jännittää itseäni tässä näin, että kuka lähtee. Vaikka mä tiedän, kuka lähtee. Silti mua jännittää. Vihreä joukkue, minun pyynnöstä käännätte taulut. Jeffrey, ole hyvä. Jeffrey, sun taulussa lukee Janely. Miksi? Peli tää on ja me ei valitettavasti kaikki voida tästä jatkaa eteenpäin ja jotain on äänestettävä. Ja tällä kertaa se oli näin. Janely,
Sä oot seuraavana. Janelle, sun taulusta lukee Jesse. Miksi? Kaikki meidän tiimiston huipputyyppejä ja mun piti miettiä joku sellainen, kenen kanssa mä oon ehkä etäisin. Ja ketä olisi myös erimmäisen paha vastuus, jos mentäis finaaliin. Niin sen takia mä äänestin Jesse. Jesse, ole hyvä ja näytä taulusi. Jesse, myös sun taulussa lukee Janely. Miksi? Yksi piti valita ja mä koen, että mulla on läheisempi side Jeffrin ja Kelin kanssa ja myös se takaraivossa, että haluuks mä sellaisen kilpailijan mua vastaan, joka vaan parantuu kilpailu edetessäni. Niin pitää myös sitäkin miettiä. Keli, ole hyvä. Keli, sun taulussa lukee Janely. Saisinko perustelut? Yksi perustelu on vaan se, että tää on peli. Et pelin fiiliksellä mennä, että et me ollaan kasvettu niin paljon yhdestä mimminkaan, että on kova mimmi. Tää tuntuu ihan äärettömän pahalta tehdä näin. Mutta peliä ajattelen, niin tää on ainoa ratkaisu. Janely, tää tarkoittaa sitä, että sä putoat kolmantena tästä kilpailusta. Kiitos, että sä olit mukana. Sä voit hyvästellä sun kanssakilpailijat. Kyllä mä luulen, että Keli äänesti mua aika raskain mielin, koska kyllä se on tässä koko ajan sanonut, että se olisi halunnut, että me oltaisiin menty yhdessä sinne semifinaaleihin. En mä siitä ollenkaan vihainen. Tää on kuitenkin peli ja varmaan Keli kokee mut myös vastuksena. Näytä niille, millainen African Queen sä oot. Vie voitto kotiin. Kyllähän otti se aika koville. Se ei varmaankaan voinut tuntua hyvältä, että omaa ystävää antaa viimeisen äänensä sinulle. On vahva, pysy vahvana. Kiitos. No totta kai siis, kyllähän mä olisin halunnut olla tämän loppuun asti ja totta kai jokainen meistä varmaan olisi halunnut tavoitella sitä voittopottia ja niitä rahoja. Et totta kai se, niin kuin, se jää harmittaa, mutta voittajanahan mä täältä lähden. Minun pyynnöstä käännätte taulut. Joni, ole hyvä ja käännä taulu. Joni, sun taulussa lukee Iba. Miksi? Mä tapaan vaan, kun mä tarvitsen ruokaa. Tai kun mä oon tylsistynyt. Ja mä haluan hajottaa. Me on kuningas ja me on kuningatar. Mä vien ensin kuninkaan. Iba, ole hyvä ja näytä taulusi. Sun taulussa lukee Joni. Miksi? Joni on hyvä tyyppi ja näin, mutta mä itse mietin pelin kannalta. Ja se on ollut heikoin tällä hetkellä, niin sen takia mä laitoin sen nimen tähän. Henkka, ole hyvä. Henkka, sun taulussa lukee Joni. Saisinko perustelut? Tää oli ihan hemmetin vaikea valinta ja mä oikeastaan käänsin mun mielipiteeni tossa tunti sitten. Ja tuntuu niin pahalta pettää mun sana Joni kohtaa, koska legit sä oot ainoa ihminen tai viimeinen ihminen, jonka nimen mä olisin halunnut tähän tauluun kirjoittaa. Joten anteeksi, Joni. Ja Amanda. Mun taulussa lukee Joni. Mä oon luvannut Jonille, että mä en äänestä häntä. Ja mä joudun rikkoa mun lupauksen. Eilen Joni ilmasi mulle, että hän ei luota muhun ja ei halua pelaa samaa kelkkaa kuin minä, niin joudun siirtää kelkkaa ja pettää luottamuksen ja ystävän. Joni, tämä tarkoittaa sitä, että sä joudut poistumaan kilpailusta. Kiitos niin paljon, että sä olit mukana. Sä voit hyvästellä kilpakumppanisi. Kiitos. Kyllä ne on ihan vitun idiootteja, kun ne pudotti mut tälleen. Mä en ymmärrä, miten ne käänti mulle selkänsä noin. Me oli niin selvät sävelet. Mä ja Ama otin alusta lähteen näin, mut Iba tuli sit siihen väliin ja eihän tällainen hupsu homma seiso mitään siinä välissä, niin kyllä mä oon pettynyt itteeni.
mä oon pettynyt siihen, miten sinisilmäinen mä loppujen lopuksi oon. Kyllä sitä aina haluu uhota ja ajatella, että mä oon aina pelin päällä ja näin, mut tässä näkee, että en mä loppujen lopuksi oo. It's meant to be. Universumi nyt vaan sanoo, että Joni ulos. Oisin itse halunnut nähdä Jonin pitempää tuossa vastustajatiimissä. Joni oli tosi mielenkiintoinen, hauska kilpailija. Olin pettynyt ehkä shown kannalta siihen, että Joni lähti tässä vaiheessa. Ja toi myös tarkoitti sitä, että nyt oikeasti se pääprioriteetti niissä kisoissa on sitten ne kisat, koska Joni toi aina vähän sitä draamaa siihen beefaamallis vai Jeffrin kaa tai mun kaa. Saa nähdä, miten tää tästä jatkuu. Teitä on enää 6 kilpailijaa jäljellä ja rahaa ropisee koko ajan lisää voittopottiin ja ainoastaan yksi teistä voi lopulta voittaa. Seikkailu on vielä kesken. Kaikesta huolimatta, koittakaa saada levättyä ja me nähdään taas seuraavan kerran, kun on aika kisailla. Kiitos. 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 Mä ehkä yllätyin, miten ristiin ne kaikki jutut meni niiden toista, niin Pinkin tiimiin, koska siellä oli ihan niinku jengi muuttanut mieltään niinku just ennen äänestystä. Niin kuin Henkka sanoikin. Siis mä veikkasin, että ne äänestää ehkä Henkkaa, koska Henkalla on se polvi vähän huonossa kondiksessa. Mut yhtäkkiä vaan Joni ulos. Hold up, what? Yeah. Hyvää päivää. Taas on 2 kilpailijaa vähemmän kuin viimeksi pelattiin. Jep. Siltä näyttää. Tänään mennään taas eikä meinata ja luvassa olisi Viidakon tähdet klassikkoa. Klassikkoa. Onks tämmönen kaveri tuttu? Kyllä. Ripusetaan pyykkeen. El Clasico. Kun pyykypojat tuli sinne esille, mä en oikein ymmärtänyt, mistä on kysymys, koska missä on pyykit sitten? Tästä tulee varmasti todella hauskaa. Voittajan joukkueella on luvassa 3000 euroa omaan voittopottiin. No niin, yes. Me päästään yli 10 000. Joo. Katsotaan, miten käy. Kilpailun nimi on El Clasico ja säännöt ovat seuraavat. Joukkueiden tehtävänä on kiinnittää yhden kilpailijan ihoon mahdollisimman monta pyykkipoikaa. Pyykkipoikia ei saa kiinnittää vaatteisiin. Aikaa kiinnittämiseen on 2 minuuttia. Kun aika loppuu, kilpailija lähtee suorittamaan rataa pyykkipojat kiinnitettyinä. Jos pyykkipoikia putoaa, niitä ei saa nostaa. Se joukkue, jonka kilpailijassa on enemmän pyykkipoikia radan suorittamisen jälkeen, voittaa kilpailun. Sen lisäksi nopeimmin radan suorittanut ja ensimmäisenä kaikki pyykkipojat maalissa ämpäriin kerännyt joukkue voittaa bonuspalkinnon. Oh my god, Nice. Nyt kilpaillaan 3000 eurosta ja aika lähtee nyt. Vihreä joukkue lähti heti lähestykkelin sormia. Noi oli tosi helppo laittaa IBAan kiinni, noi pyykkipojat, että se oli niinku niin sellaista elastista. Ammanna, tää ystävyys loppuu sit tähän. Vihreällä joukkueella on selkeästi erilainen taktiikka kiinnittää noihin sormiin. Ne laittaa niitä vaakatasossa toisin kuin pinkki joukkue laittaa. Ei aukee riittävästi. Paksummat sormet. Rauhallinen tahti molemmilla joukkueilla. Minuutti on jo mennyt. Se kun kuuli, että minuutti mennyt, niin se ei ole todellista. Niin kuin mä ajattelin, että, siinä, että se tulee ihan täyteen niitä pyykkipoikia, että me keretään niin paljon niitä lätkyttää. Nyt vaan nopeammin, ettei aika lopu kesken. Kyllä siitä alkoi tahti kiristyä, kun tiesit aikaa koko ajan kulu. Iva, onks vaikea olla? Ivalta on vaikea kysyä mitään, kun tuskin saisin vastausta sieltä. Kyllä tällä astaa. Let's go. Kutittaa. Vähän välillä kutitti, välillä et mä en tuntenut ollenkaan mun sormia. Et se oli jotenkin hassun tuntosta. 2, 1, aika. Kädet ylös. Keli ja Iba, voitte lähteä liikkeelle. Kumpi kohdan voitti? Ei ole selkeästi mitään ongelmaa kummallakaan. Nyt kiri. Ja sit nopeasti pyykkipojat ämpäriin. Sit kun olette valmiita, huutakaa valmis. Teillä oli IBAn ihossa kiinni 93 pyykkipoikaa. Kova. IBAlla oli 93 siis.
Olin kyllä tyytyväinen meidän pisteeseen. Mut jännitti todella paljon, koska siis ei voinut tietää yhtään, että paljon ne muut on saanut. Vihreä joukkue, teillä oli pyykkipoikia yhteensä Kelissä kiinni. 70. Yes! Hyvä, hyvä, hyvä matsi. Hyvä matsi. Tämä oli kyllä hauska jakso ja kiitos kaikille, jotka tsekkasi tämän. Koko jakso löytyy Discovery Plusasta. Käy tsekkaa sieltä. Ja tykkäys tähän videoon, kommentoi tuohon alle, kumpa tiimiin sä kannustat, vihreitä vai pinkkejä. Ja nähdään taas ensi videossa. Oli Mauton. Peace.